No niin. Tervetuloa K-Let's Dancein ensimmäiseen cosplay-deittiin. Mä oon Mio. Ja mä oon Mima. Ja me ollaan tänään teidän cosplay-deitti-kupidit. Ja niille, jotka ei tiedä, mikä cosplay-deitti on, niin cosplay-deitti on leikkimielinen, tämmönen kohtaamisia sisältävä ohjelma, jossa täysin tuntemattomat ihmiset, eivät tunne entuudestaan todennäköisesti, kokoontuvat ja etsivät tosi rakkauttaan tai ystävää, jos sitä kaipaa. Jos napakymppi on tuttu, niin sellainen. Kyllä vain. Ja ohjelma toimii siis niin, että meillä on yksi kysyjä ja meillä on tällä hetkellä 3 vastaajaa. Kysyjä kysyy, vastaajat vastaa ja sitten kysyjä valitsee vastaajistaan itselleen mieluisimman ja me lähetetään heidät mysteeriselle matkalle. Yes. Ja ekana me esitellään meidän vastaajat, niin vastaajat vois tulla nyt lavalle sieltä. Tervetuloa. Yes, eli vastaaja numero 1. Langenen ja Enkelin Johanen pienet kätyrit kertoivat, että hänen toinen puoliskonsa, sielukumppaninsa, voisi kenties olla täällä. Hienoa, vastaaja numero 1. Sitten numero 2, esittele itsesi. Mä oon An ja mun partneri ei oikein enää halunnut olla munkaan. Niin mä ajattelin, että ehkä täältä vois löytää uuden, tiiäks. Tää on kuitenkin silleen musiikkiin liittyvää, että ehkä vois olla natsaa kuule tällä kertaa. Yes, eli partneri hankinnassa. Kyllä, lauluauditionit sit tuolla takapihalla. Sitten meidän viimeinen 3. No, hei, mä oon Shuitsuki. Ja täällä mä etsin jotain ihmistä, jolla on iso persoonallisuus, mutta ei yhtä iso kuin minulla. Ja toivottavasti ne ois valmis niinku spendaa muhun 2 tonnia. Yes, eli baby girl haennassa. No, tässä on meidän vastaajat. Ja nyt vastaajat voitte mennä pois. Ja nyt on meidän kysyjän vuoro. Ja ei kun sieltä kysyjä lavalle. Yes. Tuu vaan. Ujo kysyjä. Niin, make some noise. We have the man. Yes. No, kuka sä oot? Vaikka aika moni varmaan täällä tuntee sut, mutta kuka sä oot ja mitä sä edit cosplay-deitistä? Mä oon Kogamine lentäilen, Kogamine ihan sama miten päin sen sanoo. Ja mä oon täällä, koska mun sisko Rin vähän niin kuin pakotti mut tänne, koska se sanoi, että mun pitää etsiä ystäviä. Eli vähän sisar hylkäsi ja nyt on pakko etsiä muita. Mutta nyt voit asettua istumaan. Ja nyt myöskin meidän vastaajat voivat palata lavalle. Älä katso. Yes, secret. Meillä ei ole sermiä, niin minä olen nyt tässä välissä. Mion läpi ei näe. Yes, nyt on kaikki tässä näin erittäin ei-kauhistuneen näköisenä paikalla. No, olisiko meidän sitten aika aloittaa ensimmäisellä kysymyksellä? Yes, eli ensimmäinen kysymys on, kuka inspiroi sinua? 3. Miksi tää aloittaa 3? Mutta minulla oli tämmönen lapsuuden ystävä. No, hän on vieläkin mun ystävä, mutta hänen äiti, hän oli ihan kuin mun äiti, mutta parempi. Mä en ihan tykkää mun perheestä. Ne on aika ärsyttäviä, niin toisen mun kaverin äiti on paljon parempi. Ja se opetti mut ompelemaan ja kaikkea semmoista kivaa, niin hän on ehkä tärkein ihminen mun elämässä. Jos pitäisikö vaan siitä suoraan heti 2. Joo, 2. Mun täti, mut se on delannut. Okei, ja seuraava, moving on. Minua inspiroi ensimmäisenä langennut arkkienkeli Lucifer ja hieman myös Shiny. No, Shiny on kyllä aina hyvä vaihtoehto ainakin mun mielestä, että jos Lucifer kiinnostaa, niin näin. Onko meidän kysyjällä Lenillä tähän jotain kommentoitavaa? En mä tässä keksy silleen mitään, koska
Kaikkihan tässä vaikuttaa aika epätoivoiselta. Joo, rehellisesti kyllä vaikuttaa siltä. Mä en tiedä nyt, Mima, onko sulla myöskään paljon toivoa tässä vaiheessa. Mutta seuraava. Mikä on sinun lempi Halloween-herkkusi? Voidaan nyt aloittaa vaikka tästä ykkösestä. Mikään ei polta langeneen enkelin sydäntä, kuin puhtaasta pimeydestä taotut turkinpippurit. Niissä yhdistyy Mordorin liekit ja pyhän klaanin seinät, muodostaen täydellisen makuelämyksen, joka herättää syvät liekit sisälläsi. Kyllä tuo maku on meille kaikille tuttu. Tykkään. No, mä en oikein mitään tiettyä Halloween-herkkua tykkää, mutta mä rakastan näihin niin syysaikoihin juoda mustaa teetä. Ja sit kaikki, mitä mun ystävät tuo mulle, on mulle niin ihania herkkuja. Kaikki niistä mä syön, vaikka se ei olisikin niin hyvää. Jes, siinä oli 3. Mitä te luulette? Minä en nöyryytä itseäni syömällä jotain karkkia. Minä suostun vaan syömään croissantteja, vaikka ne nyt ei ihan ole Halloween-herkku, mutta nehän sopii jokaiseen vuoden aikaan. Oikein maukasta. Joo, onko sulla jotain lempi Halloween-herkkua? No, kuuripizzakeitto. Mä tykkään niistä silmämunista, joissa on sitä kirpeätä mömmöä sisällä. Ne on tosi hyviä. Yes. Eiku eteenpäin. Joo. Seuraavana kysymyksenä on toinen Halloween-kysymys. Että minkä tanssin tanssisit Halloween-tanssiaisissa? Taas ensimmäisenä 3. No, totta kai meidän omia koreoita. Valkyrilla on parhaat koreot, jotka on olemassa koko maailmassa. Niin nehän sopii ihan hyvin Halloweeniin. No, ei kai mitään tiettyä taas, mutta kaikki mitä mä teen mun ystävien kanssa, niin kun mä olen hyvin tärkeä mun ystäville, kun se mun inspiraatio kuitenkin on delannut, niin mun ystävät on hyvin tärkeitä mulle, niin kaikki mitä mä ystäviltä voin tanssia yhdessä, niin on tosi mukavaa. Ja sit semmonen kuin Brain Revolution Girl on myös ihan hauska. Langenneella enkelillä on monia viehättäviä melodioita, joilla saattaa pieniä kätyreitään pimeyden tielle. On tansseja epästabiileista maailmoista ja aavemaisista siivistä. Näitä minä tarjoilisin teille tanssiaisissa. Juu, aika monta eri tanssia tässä näin. No, Mima, arvaa miksi leijuva kummitus ei voinut osallistua tanssiaisiin? No? Koska se ei voinut stepata. Joo. Jos sä kysyt kysymyksen. Joo, ehkä mennään vaan sillä radalla. No täällähän on sitten seuraavana meidän kysyjän omat kysymykset. Eli olkaa hyvä. Anteeksi, minun vitsin aivoni eivät toimi, koska olen hologrammi. Minua ei ole programmattu tähän. Mutta siis, tykkäättekö banaaneista? Ja jos et, niin minä tiedän, missä te asutte. Ja jos tykkäätte, niin tiedän silti, missä te asutte. No, ei ne banaanit niin pahoja oo. Niitä ei tarvi valmistaa yhtään ja... en ihan haluaisi sanoa tätä julkisesti, mutta mä en ihan osaa kokata. Niin banaanit on kyllä ihan hyvä valinta mulle. No, joo, kyllä ne on ihan hyviä, mutta kaikki mitä mun kaverit tuo mulle on parempia. Banaanit ovat mysteerisiä. Minun karkottajani lempiruoka oli juuri banaanit. Ne ovat ehkä ruokaa, mikä ei sovi langenelle enkelille. No, tässä nyt aikaa pienelle banaanifaktalle. Tiesittekö, että aikoinaan banaanissa oli siemeniä? Ne on erittäin ällöttävän näköisiä. Ja tiesittekö myös, että mikä on potassium suomeksi? Potassium, se alkuaine. Niin banaanissa on tarpeeksi potassiumia yhteen pommiin. No, ei kun vaan eteenpäin. Tai jos tässä välissä kysyttäisiin kysyjältä, niin, että... Onko sulla mielipidettä banaaneista? Ja todennäköisesti sä kyllä itse tiedät, missä sä asut, niin vastauksella ei ole myös väliä. mielipide näistä meidän ehokkaista. Niin.
Ehdokkaista voin sanoa sen, että olen ihan sitä varma, että yksi niistä ainakin lukee jostain kirjasta näitä juttuja, koska ei kukaan puhu tolleen. Ainakaan sellaista, mitä mä oon tavannut. Ja banaaneista voin sanoa sen, että se on paras asia tässä maailmassa. Ja minä myös tiedän, missä te kaikki asutte, joten kannattaa tykätä banaaneista. Onko sulla preferenssiä nyt, kun sä oot kysynyt jo muutaman kysymyksen näiltä, että kuka näistä on tällä hetkellä mielitiettysi? 1, 2, 3. Voisin vaikka sanoa, että no, se kakkonen vaikutti ihan siedettävältä. Juu, no täällä on vielä viimeinen kysymys. Ja tääkin on tullut meidän kysyjältä, eli olkaa hyvä. Haittaisiko, jos olisin oikeasti hologrammi ja minulla ei ole mitään tiettyä persoonallisuutta, joten se vaihtuu koko ajan? Jos laitetaan nyt tää kakkonen ensin vastaamaan, kun se oli sun mielitiettys. Ok, mut näitä on nähty. Näitä siellä meidän sekaissa, näitä on. Et ei kai siinä tuu tänne, niin sit nähdään saadaanko se hoituu. Niin kumpaan suuntaan nyt? No, mennään vaikka 3. Oikeesti. Toi on ihan... Mä haluan luonnollisen ja rehellisen ihmisen, johon voin luottaa. Ja haluan tupladeet. Ja jos ne vaihtuu koko ajan, niin ei se voi olla. Minä en välitä siitä, mikä on olemuksesi näissä eri universumeissa, kunhan pystyt vain omistamaan koko sielusi Johannelle. No, kyllä siinä nyt jotain, mutta voinko mä vielä yrittää kerran, please? Ai vitsiä kanssa. Niin, täällä on... Miksi hologrammi meni lääkäriin? No? Koska sillä oli tosi läpinäkyvä olo. No, toi oli hauska, mutta musta tuntuu, että vähän ärsyttävää, jos koko ajan keskeytät. Niin no. Jos me annetaan nyt kysyjälle mikkiä, se saa sitten kertoa meille, että onko tämän viimeisen kysymyksen myötä muuttunut vastaus? Joo, no herra Len, onko sinulla nyt jotain lempparia? Tuohon kysymykseen en vastaa juuri nyt, koska se jää salaisuudeksi, mutta sellainen, siihen en muista numeroita, ihan sama. Niin entä jos ei ole sielua, niin mitä sitten? Sielukysymys varmaan 1. Jos ei ole sielua, on kuitenkin kaikki muu, jonka pystyy omistamaan on Johannelle. Ei. No, sieltä tuli aika suora vastaus, että no, ehkä me nyt koitetaan kuitenkin, jos meidän vastaajat shufflaatte vähän. Siirtykää paikoillanne. Vaihtakaa vähän penkkiä, missä istutte. Yes. Ja jos nyt kun meidän Mr. Len Kagaminella ei ollut lempparia, niin jos koitetaan saada hänet arvaamaan, kuka näistä oli inhokki, eli todennäköisesti 3. Yes, eli Len, olkaa hyvä, voit nousta. Ja onko ideaa, kuka näistä oli inhokkisi? Me kaikki 3. No, ihan niin kuin hyvä vastaus, mutta että me päästään tästä ojasta allikkoon, niin onko sulla jotain, jota sä haluat kysyä vielä, jotain, jota haluat kysyä viimeisenä kysymyksenä, vaikka nyt kun tiedät, ketä täällä on vastassa? Ensimmäisenä, miksi N on täällä, ja toiseksi, miksi toi 1 poseeraa koko ajan? Se on vaan tommonen, mutta antaa hänen olla. Onko teillä jotain kommenttia tähän näin, miksi te haluatte tulla valituksi juuri Len Kagaminen ystäväksi tai partneriksi? Tää alkaa tuntua siltä, että meidän 3 pitäisi lähteä kolmistaan. No, tämä henkilö ei sovi mun kumppaniksi.
että mä tyydyn kyllä sen Kagehiran kanssa. Jostain se minun sielunkumppanini kyllä löytyy. Mahtaako tämä olla keissi, että Len todellakin jää yksin? No, onko Lenillä mielipidettä? Haluatko lähteä valitsemasi henkilön kanssa tässä vielä jonnekin vai haluatko jäädä yksin ja vielä yrittää joskus tulevaisuudessa onneasi? Voinko mä lähteä jonnekin yksin? Mä en halunnut tänne. Mun Joo. sisko pakotti mut tänne. Help. Eli lähettäkää apua Len Kagaminelle. Tämmöisiä tapahtuu usein. Please donate. Eli siis iso käsi. Iso käsi nyt yksinäiselle Lenille. Ja no, Nyt jos tää ei jäädä ihan ilman rakkautta, niin mitäs te tunnette toisianne kohtaan? Ai, täällähän löytyykin pariskunta. Onko nämä söpöt siniset tyttöset täältä? vaikuttaa siltä, että nyt on löytynyt matchi, mutta ei nyt ihan perinteiseenkään tapaan. Mutta jotta kaikille jää jotain tästä, niin lähetetään ensinnäkin meidän uudet kyyhkyläiset, tai mitkä nyt smurfit onkaan, nämä on sinisiä kummatkin, niin jonnekin muualle kuin Gargamelin luo sitten. Sopisiko vaikka ilmainen käynti mediolla lukemassa romanttisen tulevaisuuden, tai mitäs tässä nyt lukee? Permantoliput eturiviin Rad Weekendiin. Saaks molempia? Molempia ei valitettavasti saa. Saaks puolet? No puolikkaan saa. Jos mä Yes. mennään weekendiin, sä voit myös sen median. Yes. Onko sun sanottavaa? Johanna löytää sielukumppaninsa, ehkä vielä toisaalta. Yes. No, te voitte nyt la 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 la. Ja meidän Taas sitä on todistettu, että tytöt voivat rakastaa tyttöjä. Happy Pride. Mutta meidän Len, onko sinulla jotain toivekohdetta tässä tilanteessa? Mä voisin varastaa ton yhden ylijääneen tuolta ja sitten laittaa sen vaikka syömään banaaneja. Miksipä ei? Se pääsee munkaan hologrammimaailmaan. No, mun mielestä kuulostaa hyvältä. Eli meidän, tulepas nyt, Shu. Täältä näin uuden ystäväsi luo. Ja lähetämme teidät vaikka 1 viikon lomalle ensin hotelli Transylvaniaan ja sitten vaikka viikon lomalle jonnekin Madagaskarille, missä on paljon banaaneja, ja sen jälkeen te voitte tehdä mitä haluatte, mennä vaikka hologrammimaailmaan. Yes. Mima is up, not for sale. Mima is not for sale. Mä tarviin Mimaa vielä ensi viikolla. Kyllä. Niin, yes. Shoo, a bit closer. Tällainen vähän Okei. Vähän tämmönen. vastahakoinen pari vielä Kyllä, lopuksi. mutta kyllä se nyt siitä. Aina joku lämpenee pikkuhiljaa. Mutta kiitos naiset ja herrat ja muut ja ehkä hologrammit myös, että tulitte katsomaan K-Let's Dancein ensimmäistä cosplay-deittiä. Ja nyt, mä en tiedä paljonko kello on, mutta nyt on tosiaan pieni tauko meillään ja ohjelma jatkuu sitten joskus. Kiitos.